tänään tehtäis? En mä tiedä. Leikitäänkö vaikka jotain leikkejä? Joo. Käyhän se. Leikitäänkö vaikka ensin hippaa? Joo, hippa käy. Okei, leikitään sit sitä. Kumpi on ensin hippa? Sä oot jäänyt. Okei, sitten. Apua. Sä oot niin sairaan nopea. Jäänyt. Okei, sitten. Nyt mä oon hippa. Oot sä valmis? Oon. Jäit heti. No niin, jäin. Leikitäänkö nyt vaikka piilosta? Joo. Leikitään täällä yläkaduilla. Okei, kun mitäs on ensin jäänyt? No, mä voin vaikka nyt. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Täältä tullaan. Minä kyllä taatusti löydän sinut. Ei ole. Ei ole. Eikä ole. Eikä ole. Katsotaan toinen lyhty. Ei ole. Ei ole. Löytyi hän. No sinä kyllä löysit minut. Olenko minä nyt jäänyt? Selvä. Mene tuonne laskemaan. Juu. Minä menen tänne vikalle lyhdylle. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Täältä tullaan. Hän ei taatusti löydä minua täältä. Mihinköhän hän katosi? Löydyit. Olisin ajatellut, että et olisi löytänyt. Mennäänkö nyt vaikka tuonne lumeen leikkimään? Joo. Täällä on tosi paljon lunta. Niin onkin. Täällä on niin paljon, että mä en voi edes kuvitella. Tuu säkin tänne. Ok. Siitä sait. Tosi hauskaa. Niinpä. No, mitä me nyt vaikka tehtäis? Kuule, mulla ei ole aavistustakaan. Mut ainakin mä voin ruiskea sun päälle lunta.
mä hautaisin sut tänne lumeen. Kiitti, nyt on paljon parempi. Tuu nyt. No, mitä me nyt tehtäis? Mulle ei aavistustakaan. Jotain kivaa sentään. Ainakin nyt jotain tekemistä on. Mutta mitä? Jotain. Vaikka lumisataa. Se käy. Sänne. Enkä saa. No miehen tehtäis jotain muuta. Tässä tulee meidän aika kylmä. Niinpä. Tuossa asiassa saat ihan oikeassa. Mennäänkö vai takas? Leikki vaikka hurahurahäitä. Joo. Sitä ei voi muuten leikkiä kaksin. Niinpä. Otetaan jotain muita mukaan. Joo. No mut kuitenkin. Tuu. Joo. Mistäköhän me sellaisia löydettäisiin vaikka 4? Tuolta. Mitä sä nyt löysit? Joo, nyt mä tajun sun suunnitelman. Hei, te siellä! Joo, se olisi niin upeata muotia. Hei, kuulit sä jotain tuolta? Mitä asiaa teillä on? No ajateltiin, jos te tulisit leikkiä meidän kanssa hurahurahäitä. No se ei vaikuta onnistuvan. Miksei mukaan? Niinpä. Olisitte nyt kilttejä. No hyvä on. 1 kierros. Mihin toi oikein suostuu? Olisi aika kiva mennä leikkimään niiden mukaan. Ei se voi olla niin, että sä Rosa koko ajan määräilet. Tuu sä nyt edes, Belle. Anteeksi, sen niin mä sekoitin sen tohon heippaan, eli sen niin, ei kun Belleen. Okei, no hyvä on. Jee, kiitos sen niin paljon. No, mennään. Okei, eli me ollaan hurahurahäiden kirkon ja te pyöritte siinä ympyrää. Onks nyt selvä? On. Okei. Sorry. Au, ei mitään. Ota mennä äsken sinne päin, joo. Selvä, aloitetaan.
Hurra, hurra, häitä. Kello lyö jo 12. Keisari seisoo palatsissa. Niin musta kuin multa, niin valkea kuin varsa. Sekin jää viimeiseksi umpikuolemaksi. Okei. Niin. Eli mä oon sellainen mansikka ja mä oon sellainen kukka. Mansikka, eli tänne mun taa. Okei. Okei, aloitetaan. Hurra, hurra, häitä. Kello lyö jo 12. Keisari seisoo palatsissa. Niin musta kuin multa, niin valkea kuin varsa. Sekin tulee viimeiseksi umpikuolemaksi. Okei, haluat sä olla mansikka vai kukka? Kukka. Eli mun taa... Hurra, hurra, häitä. Kello lyö jo 12. Keisari seisoo palatsissa. Niin musta kuin multa, niin valkea kuin varsa. Sekin tulee viimeiseksi umpikuolemaksi. Haluat sä olla mansikka vai kukka? Kukka. Eli tontaa. Hurra, hurra, häitä. Kello lyö jo 12. Keisari seisoo palatsissa. Niin musta kuin multa, niin valkea kuin varsa. Sekin tulee viimeiseksi umpikuolemaksi. Nyt voidaan sanoa ääneen. Haluat sä olla mansikka vai kukka? Mansikka. Eli montaa. Ja sitten veto. Ai. Menen nyt sinne päin. Mä sentään pysyn tässä. Veto! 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 Jee, me voitettiin! Me voitettiin! Onneksi olkoon vaan. Joo. Hei, kiitti kun te olitte meidän kanssa. Niinpä. Okei, voidaanko me nyt jatkaa matkaa? Voitte. Ärsyttäviä. Niinpä. Ne oli mun mielestä ihan kivoja tyyppejä. Niinpä. Paitsi ne oli kyllä vähän surumielin. Niinpä. No mitä tehtäisiin? No, jutellaan kivoista asioista. Joo. Niinpä. Kiitos kun katsoitte, mutta älkää välittäkö kun täältä kuuluu pieniä ääniä, koska olen täällä mökillä ja kuuluu vähän ääniä. Niin älkää välittäkö siitä. Mutta joo. Selvä. Näkemiin. Kiitos kun katsoitte videon. Moi moi. Tipi. Bella. Senni.
Sofia, Anna, Kukka. Moi moi!